Hyvät huomenet. Nyt on 29. päivä. Maanantai. Siellä aurinko on noussut. Kello on siis 9:30. Ja mullahan nyt on siis tuttuun tapaan maanantaina vapaa päivä. Ja niin. Niin kuin mä viime videolla lupailin, niin nyt selviää se yllätys, mikä tässä nyt on ollut. Tuli vähän ehkä yllättäen noin niin kuin itsellekin, mutta kiva yllätys. Semmoinen asia, mitä mä oon haaveillut pitkään, ihan oikeastaan tenavasta asti, niin tää unelma nyt toteutuu vähän niin kuin sattuman kautta. Eli meille muuttaa nyt sitten Penni-neiti. Penni-neiti on Ilonan, tai siis hänen omistamansa Burma-neiti. Ja Pennihän on siis ruotsalainen, hän on Ruotsin tuonti. Ja miten Penni sitten meihin liittyy, niin Penni muuttaa meille sijoituskissaksi, koska hän ei tuu siellä omistajansa luona toimeen heidän narttukissan kanssa. Niin Penni tulee meille nyt sitten lauman jatkoksi tänään siinä 5-6 aikaa iltapäivällä. Ja täällä on nyt valmisteluja tehty, että on laitettu verkko-ovea ja sitten meillä on Pennoselle vessat ja kaikki tykötarpeet, mitä siinä nyt tarvitaan. Eli niin, perhe kasvaa. Että tämä sijoituskissa on varmasti niin kuin monelle vähän, mitä mä nyt sanoisin, outo konsepti. Mutta siis kyseessähän on siis mun hallussa oleva kissa, jonka omistaa yhä edelleen tämän alkuperäinen omistaja. Ja me tehdään Pennistä sijoitussopimus. Ja sijoitussopimus sitten sisältää tiettyjä ehtoja. Että esimerkiksi omistaja haluaa Penniltä pentuja. Ja ajatuksena olisi nyt sitten teettää Pennillä 2 pennut ja tälleen vissi. Ja sen jälkeen Penni on sitten meidän. Et toivotaan nyt, että Pennosen kanssa kaikki menee hyvin ja tälleen vissiin. Mutta mä nyt en oikein osaa tehdä täällä yhtään mitään. Ehkä mä rupean raivosiivoamaan, kun mä en oikein muutakaan tässä ymmärrä. Niin. Jännittävää tulossa. Mutta Pennonen pääsee ensin nyt sitten vierashuoneeseen. Sinne turvaan piiloon. Nuuskuttelemaan vähän tuoksuja. Ja sen jälkeen sitten vasta myöhemmin esitellään tälle muulle laumalle. Että tehdään asiat silleen niin kuin... Mitä mä sanoisin? Mahdollisimman oikein. Että en halua, että tästä niin kuin tulee stressiä kenellekään meidän laumalle tai Pennille tai meille tai Penni-omistajille tai mitään tämmöistä. Niin saadaan asiat silleen jouhevasti sujumaan. Mutta onneksi tässä on nyt semmoinen tilanne, että nämä on kuitenkin tottunut siihen, että laumaan tulee uusia, niin toivon mukaan kaikki menee nyt hyvin. Mutta palaanpa tuossa myöhemmin sitten, kun Pennonen meille saapuu. Huomenta osa 2. Olen ollut kisukasassa päikkäreillä, niin olen vaan tärähtäneen näköinen, mutta siis palatakseni tähän kisuasiaan. Siinä on meillä nyt verkko-ovi. Ja siinä on velcro-kiinnitys ja sitten nämä ritsat, millä sen saa kiinni. Ja täällä meillä on nyt sitten hiekka-astia ja vesikuppia ja petiä ja tynnyriä ja leluja ja sieltä lisää mökkiä. Ja sitten me laitetaan tuonne pari huokakuppia ja sinne sitten savuskaa. Pennonen alias Pendolino varmaan tulee sitten sanotaan parin tunnin päästä about, niin rupeaa jännittää. Ja nythän meillä on siis sellainen tilanne, että meillä on pyörät täällä olohuoneessa. Me ollaan muutettu muutenkin järjestystä, mutta osa fillareista on täällä
Osa on parvekkeella evakuoituna, kun ne on ollut tuolla työhuoneessa. Nyt on vähän tämmöinen erikoisjärjestelytilanne sitten päällä muutaman päivän. Katsotaan nyt, miten tämä kissojen sosiaalistaminen tästä lähtee. We'll see. Mutta nyt pitäisi varmaan etsiskellä sitten Pennoselle vielä ruokakuppeja ja tälleen vissiin, niin sitten olisi niin kuin hyvä. Voi voi, kuulepa pörö pieni, sinä et tiedäkään pörö pieni, mikä nyt koittaa. Mikä nyt kuule koittaa. Pörö ei nyt ymmärrä alkuunkaan, miksi sinne ei saa tulla. Niin. Tyhmää. Ihan sitten jo tyhmää. Mennä ruokakuppia. Noin. Noni, nyt kuulkaa. Salaisuus paljastuu. Meidän pikkunen Pennonen. Kaunis Pennonen. Miksi sä rupeat vähän ujastelemaan? Miksi sä rupeat ujastelemaan? Ei, se ei ole. Voi Pennonen, kun sinä olet kaunis. Kaunis Pennonen. Ja sit mä heti huomaan. Voi voi, kun sulla olisi kauheasti virtaa höppötihöppötiä mennä kaikkien kanssa, mutta kun... Ne ei nyt varmaan vielä mene sun kanssa höpötihöpötiä. Niin. Tää ensin vähän tutustua. Sitten voidaan mennä höpötihöpötiä. Voi, sä niin kellit nätisti. Voi, sä kellit niin kivasti. Niin. Koetettiin antaa Pennoselle ruokaa, mutta ei nyt ollut neetillä nälääkään. Ei Pennonen ole syönyt vieläkään. Jospahan Pennonen söisi sitten yön aikana, niin katsotaan. Mutta sieltä tuli tommonen kiva pussillinen sapuskaa Pennille. Eli ihan kissaruokaa ja herkkuja ja tän tämmöstä, niin päästään alkuun. Että Zoo Plusalle tilausta lähtee varmaan nyt sitten seuraavaksi. Semmonen suuri, pienen pieni pörröinen salaisuus meillä nyt sitten oli. Ja täällä tosiaan on tilanne ihan rauhallinen. Ei mitään ihmeellistä. Nukkumaan ollaan tässä menossa ja mietitään, että miten tätä nukkumisjärjestystä nyt oikein ajattelee, että pitäisikö Pennillä olla kaveriyötä. Mutta katsotaan, miten tässä nyt mennään. Onko täällä nukkumassa? Täällä on kuule kiltisti syöty ruokaa yöllä. Onko täällä syöty? Huomenta, Pennonen. Huomenta. Huomenta, Penni. Huomenta, Pennoliina. Täältä on ollut kiltisti. Täällä on tullut kiltisti. Täällä on täytyy olla ihan kiltisti. Tuottakaa, Pennonen on ollut kiltisti. Huomenta, Pennonen. Tuolla on ollut paljon hyvää piuhaa, että olet voinut syödä, mutta ei tottaan voi syödä. Annetaanko me pepuja sulle? Sinä syönyt täällä aamu. Onko sinä suonut täällä vielä hyvä? Kiltti tyttö. Mikähän verran pitää antaa? Tuon verran. Onko tossa? Ole sinä. Kokki. On täällä liikaa valia tähän. Minkä sinä nyt ehdit syödä? Minkä sinä ehdit ollenkaan syödä? Ei Pennonen nyt ehdit syödä, kun Pennonen hinkka. Ja kun me sua näytettäis vähän muille. Sinä olet niin kiltti ja ystävällinen tyttö. Niin.
Eikö sä hurisisit vähän? Niin. Noi silkkiturkki. Niin, kovasti haluaisit jo sinne toiselle puolelle. Tänään vähän esiteltäs sua muille. Niin. Niin. No, täällä Pennosella nyt on kauheasti vielä nälkä. Ai, on nälkä. Niin. Uskis, mutta kauhean ystävällisiä me täällä ollaan. Yö on nähtävästi mennyt hyvin. Eikä ole ainakaan kuulunut mitään. Oho, melkein kipsahti. Ups. Niin. On ne vähän tylsää sulla täällä olla yksin. Niin. Sitten otetaan meidän joulumaa pois. Näkyy. Nyt Pennonen näkee vähän enemmän. Niin. Mitäs muut? Uskaltaako teistä kukaan tulla yhtään katsomaan Penniä? No nyt sua ei kyllä pidä teille siellä enää mitään. Kisu. Tule tälle pora katsomaan. No Pennosta. Oho. Sitten ollaan silmät ihan lautasena. Niin. Vähän hirvittää. No mutta minä tulisin kuitenkin tutustumaan. Niin. Ei ole häntäkään niin pörrässä kuin eilen. Kuka ei sähise eikä murise, vähän on se tassu. No vähän murise. Niin, vähän murise. Mutta kun toinen ei ole yhtä äksy. Niin, täällä kuka monta kisua. Mut ihan häntä pystyssä se on kuitenkin siellä. Kuinkittakko sinä sieltä? Tämä oli outo kisu. Niin himpuisi peikää sua. Hui. No, yhdet on vaan kiinnostuneita sinne namibussista niin kuin lähinnä. Hessu on lähinnä kiinnostunut tästä latsipussista. Tässä on Pennin kanssa leikitty, niin mä annan näitte haistella tätä lelua, millä on Pennin kanssa leikitty. Niin pääsee vähän tutustumaan sitäkin kautta. Ja nythän meillä on tosiaan toi verkko-ovi auki. Niin. Täällä on jo kovasti tutustumisen käynnissä. Otso on kaikkein kiinnostuneen. Hei Penni. Niin, tätä häntä nousee. Niin. Niin. Brrrr. Niin. Kun haluaisi tulla jo. Niin, kun vähän tylsää ja yksinäistä siellä. No, tämä on Lauri-kaverina, mutta kisukaveria ei ole. Nämä on tutustunut nyt parhaiten, Otso ja Penni, tähän mennessä. Että näistä varmaan tulee hyvä kaverit, mä luulen. Että sellaisia kuulumisia meillä. Täytyy sanoa, että mun tosi iloinen ja tyytyväinen siihen, että me saatiin Penni. Ja että miten hyvin tämä niinku tutustuminen on näillä nyt tähän mennessä mennyt. Että varmaan sitten illalla me tehdään sellainen temppu, että tehdään vaihto. Että Penni pääsee tutustumaan sinne huoneistoon ja sitten nämä 4 karvakasaa saa mennä katsoa vierashuonetta. Niin. Ei ole sitten Pennillä ihan outo paikka toi meidän huusolli. Mutta me jatketaan vlogia sitten seuraavalla kerralla. Oli kiva, kun katsoit videon ja nähdään taas. Ja Penniltä varmasti tulee kuulumisia. Moi!